No minä tässä hei. Tällä kertaa tehdään superhyvä, mutta mega halpa lasagne. Eli viime viikolla tehtiin tosiaan mahdollisimman halpaa ruokaa ja se oli erittäin suosittu video. Tälle on selkeästikin kysyntää. Nyt kun on ruoan hinta tosi korkea, on paljon työttömyyttä, kaikki on perse auki ja masentaa. Mutta ei hätää, tää ruoka tulee parantamaan sun masennuksen niin kuin tosta noin vaan. Siis tää on niin hyvä ja niin halpa, että elämä muuttuu, kun hallitset tämän reseptin. Sen mä voin taata. Takuu varma elämänmuutos. Vähän paljon luvattu. Mutta siis ihan sairaan hyvä on tulossa. Ja hinta, no se on varmaan tässä otsikossa. Mä lasken sen sitten vähän myöhemmin tuohon videoon. Ja myöskin makrot tulee sitten siinä maistelukohdassa, että paljon tässä on proteiinia ja näin edespäin. Mutta halpa tästä tulee ja tästä tulee erittäin hyvä. Näitä halpoja ruokia on ollut kyllä kiva tehdä siinä mielessä, että sehän on tosi helppo tehdä maagisen hyvää ruokaa, jos sulla on rajaton budjetti. Niin kuin jos mä kuvaan videon, niin mä yleensä ihan hirveästi sitä budjettia ja mietin, että ne on niin kuin työkuluja ja that's it. Mä teen sen yhden annoksen ja voin ostaa kalliimpia raaka-aineita, jos mä saan tehtyä semmoisen videon kuin mä haluan, mutta nyt kun täytyy miettiä vähän budjettia näissä halvoissa ruuissa, niin tää kivalla tavalla kyllä haastaa, että täytyy oikeasti vähän miettiä, että mikä nyt on sitten tarpeellista, mitkä kasvikset esimerkiksi, jotkut on tosi kalliita, jotkut pienetkin jutut, niin kuin esimerkiksi tässä tulevassa, niin en tule käyttämään varsiselleriä, koska se on tosi kallista, ja mä miettisin, että antaako se nyt sitten niin paljon, että pitää sitten ostaa se varsiselleri, että onko se niin oikeasti tarpeellinen, että saa hyvän ruoan, niin ei, mä jätän sen pois. Mausteet on myöskin aika kalliita, mutta niitä tulee sen verran vähän kylläkin ruokiin, että ne ei kyllä budjettia ihan hirveästi nosta. Että se menee vähän överiksi, jos ruvetaan maustamista rajoittamaan, niin mausteita kyllä käytän ihan reilusti. Sitten lihavalinta tietysti se on se kaikkein isoin mikä sitä budjettia venyttää, mutta nyt tehdään äärimmäisen hyvää, äärimmäisen halvalla. Joo, enköhän mä nyt ole jauhannut tässä taas ihan enemmän kuin tarpeeksi, lähdetään kokkailemaan. Lihasta lähdetään liikenteeseen ja sehän valikoitui sitten kasleriksi. Tämä on erittäin halpaa, mutta silti todella lihaisa ja mä veikkaisin, että tämmöisenä pitkään haudutettuna lasagnekastikkeena toimii oikein hyvin. Vähän tässä on nyt reippaasti rasvaa, yleensä ei ole ihan noin rasvainen, niin mä otan ihan vähän tosta ylimääräistä pois. Yleensä en poistele yhtään rasvaa kaslerista, mutta nyt oli kyllä jotenkin aivan massiivinen määrä, niin nyt on pakko hiukan trimmata. Mä en halua sinne semmosia isoja rasvaklönttejä, kun tästä tulee kumminkin kastike. Sitten otetaan tosta semmonen 800 grammaa suunnilleen. Olisiko se tossa sitten? Tän loppu möhkälee mä leikkaan pihveiksi. Ei liity tähän videoon millään tavalla. Mä käytän sitten myöhemmin yhteen toiseen juttuun, niin otetaan toi 800 grammaa noin ja käytetään se pelkästään. Tää sitten kuutioidaan, eli tehdään ensin siitä tuommoista ohkasta siivua, sitten tehdään siitä tuommoista ohkasta suvirua ja sitten siitä tulee kuutio luonnollisesti. Tätähän pystyy tietysti varmaan valmiiksi kuutionakin ostamaan, mutta ne on yleensä kilohinnaltaan vähän kalliimpia, kun ne on kuutioitu, että pääsee halvemmalla, kun ostaa kokonaisen ja itse tekee. Me tullaan tätä tosi pitkään hauduttelemaan, eli se ei ole niin tarkkaa, millaista kuutio siitä tulee, minkä kokosta. Se tulee aika hyvin hajoamaan, mutta kyllä se silti kantsii kuutioida, että jos sinne tulee semmosia kauhean pitkiä lihasiivuja, niin se on vähän veemäinen syödä sitten, kun tää tulee lasagne-kastikkeeseen. Kuutiot sitten pellille ja grillivastusten alle. Mulla on kaasuuuni, niin ne tulee tietysti tosi helposti siinä grillattua siinä uunissa, mutta ihan perus grillivastuksillakin onnistuu varsin hyvin. Ei tarvitse pannua tämän takia ottaa, että siinä menee ikä ja terveys. Kun rupeaa tämmöisiä ruskistelemaan, niin pääsee paljon helpommalla kuin vetäsee uuni. Mutta ennen sitä pikku mausto, eli perussuolat ja pippurit. Ja ihan tilkka oliiviöljyä, se auttaa siinä rasvan sulamisessa. Se on jännä, rasva on rasvaliukonen, niin liukenneen rasvaa, niin siinä on semmonen. Tällä välillä tehdään meidän kastikepohja, johon tulee sipulia, erittäin halpa, mutta erittäin oleellinen raaka-aine. Kuoritaan ne ensin kaikki. Sitten kun ne on kuorittu, niin sitten naputellaan niistä kuutioon. Tää on sama juttu kuin tuolla lihalla, että se nyt ei ole ihan niin kauhean tarkka, että millaista kuutio siitä tulee menemään niin mössöksi, että niitä sieltä en tiedä, perkele, jos heittäisi kokonaisena, niin varmaan silti sulaisi sinne joukkoon, mutta tehdään niistä nyt kumminkin kuutioon, niin menee vähän kivemmin. Ainakin toi ruskistaminen menee kivemmin, ellei mitään muuta. Semmoista, ja jos yhtään ei kirvele sipuli, niin mulla on tämmönen kikka, otetaan tosta pikkusen ja napautetaan vähän nyrkillä. Noin, saadaan siitä vähän mehuja irti ja sit vähän uhkastaa. Oikein hyvä, kyllä sitten pieni kirvely tulee, niin voidaan sitten vähän parannella. Otetaan tosta nyt jotain pientä, vähän serriä ja sitten pari hyvää olutta.
Tää tulee olemaan niin pitkä tää ruoanlaittoprosessi, että on hyvä varautua kunnolla. Näitä ei tietystikään budjetissa huomioida, kun nämä ei riity tähän annokseen varsinaisesti, että tää on enemmänkin tämmönen ruoanlaitto kulu, vähän niin kuin sähkö ja kaasu ja tämmöisetkin, niin tätä ei lasketa siihen annokseen. Sitten kulutetaan sipulit, vähän oliiviöljyä pannulle, tai no se nyt loppu. Itse asiassa hyvä, koska oliiviöljy on ihan paska valinta, kun tehdään halpaa, niin otetaankin rypsiöljyä. Pikkuinen rypsiöljy, kaikki oliiviöljyt niin korvataan rypsiöljyllä tässä reseptissä. Mä tuossa aikaisemminkin käytin rypsiöljyä, niin ei missään nimessä oliiviöljyä käytetä, kun käytetään halpaa mieluummin. On budjettiasioita. Sitten pieni suola ja sipulit sinne joukkoon. Samalla kun nuo sipulit tuossa kuuluttuu, niin porkkanoita ton verran suunnilleen. Tästä ei tule nyt perinteistä mirepuota, vaan tähän tulee ihan pelkästään porkkana ja sipulia, koska nämä on halpoja ja me ei myöskään kuulutella porkkanaa. Mä oon huomannut, että siitä jää paljon kivempi maku, kun sitä vaan keittelee tai hauduttelee, ei kaata siihen värejä. Mikä kuuluisi perinteisesti, mutta trust me, tää on parempi näin. Et rastellaan nää tästä näin ja laitetaan sitten vasta nesteiden kanssa. Sitten pieni tomaattipyre, että se samalla kun kuulutetaan sipulia, otetaan tällekin pieni lämpökäsittely. Semmonen joku 50 grammaa tai jotain riittää. Sitten balsamikoa, saadaan hyvää makeutta ja happoa, erittäin oleellinen asia tätä kastiketta. Tässä ei valitettavasti voi oikein oikoa, pakko käyttää balsamikoa, mutta tietysti siinäkin voi käyttää jotain vähän halvempaa. Sitten 1,5 desi soijakastiketta. Tässäkään ei voida valitettavasti oikoa, se vaatii sitä umamia ja suolaisuutta tähän kastikkeeseen, että siitä tulee hyvää. Nyt kun on nesteet siellä, niin voidaan lisätä myöskin porkkanat sinne hautumaan. Ja määrä nyt raastettuna, niin voitte silmämääräisesti katsoa suunnilleen ton verran. Sitten tomaattimurskaa, halvinta paskaa tietystikin, kun tehdään budjettiversio. 2 pakettia tollasta, eli mitäs tuossa nyt sitten on 800 grammaa yhteensä. Ja sitten ihan vettä. Tää on halpa valinta. Voisi käyttää myöskin punaviiniä tai lihalientä pikkusen, mutta vesi ajaa ihan hyvä asia nyt, että tässä kun budjetilla tekee. Me tullaan käyttämään lihaa tähän ja siitä tulee pikkusen sitä lientä, niin saadaan me tähän makua varsin riittämästi. Joo, pikkuinen särky, itse asiassa varmaan toiminut aika hyvin tuohon kastikkeeseen, mutta aivan liian kallista. Voidaan katastaa omikituseen ihan pikkusen sitten, niin, ja sitten vaan nautitaan vähän siivousoluita, vähän musiikkia taustalle, siivotaan ja sitten jatketaan hetken päästä. Ai että keittiö on siistiä ja lihat rupelemaan valmiita. Eli tommonen pikkuinen pahtopinta otetaan siihen vaan. Ja lieminen päivineen kastikkeen joukkoon muhimaa. Nää saa sitten hautua hyvin pitkään. Mä veikkaan, että mä jatkelen tuossa vähän vielä siivoilua, mulla on tuolla vähän siivottavaa vielä toimiston puolella, niin mä otan sinne sitten. Siivoukset jatkuu ja tää saa hautua yön yli, eli ehkä semmonen yhteensä haudutusaikaa 8 tuntia tai jotain. Katsotaan nyt, koska mä herään huomenna. No joo, 8 tuntia varmaan riittäisi, mutta tää tulee olemaan varmaan lähemmäs 12 tuntia, veikkaisin vähän. Ja nestettä pidetään yllä sen verran, että siellä pysyy koko ajan nestettä niin, että se pysyy nestemäisenä. No olipas fiksusti sanottu. Lisätkää vettä, jos tarvii. Ja tää lämpötila, mikä tähän jätetään, on semmonen, että se just kuplii, ei missään nimessä saa kiehua. Ihan tosi pienellä pidetään tää koko ajan. Mut joo, kansi päälle ja jatketaan hauduttelua. Palataan asiaan huomenna. No niin, hyvältä näyttää. Kansi voidaan laittaa pois ja tässä nyt ei sitä enää kauaa kestä, kun tää on hyvin hautunut, niin pikku viimeistelyt vielä. Eli tehdään vaalea kastike sillä tavalla, että laitetaan se tonne joukkoon. Ihan vaan kuohukermaa 6 desilitraa tähän määrään, niin se on ihan hyvä. Ei me ruveta erikseen mitään vaaleat kastikeet tehdä. Tää on helppo tyyli tehdä ja tää on myöskin halpa. Sitten mausteet, eli reilu mustapippuri, reilu chilihiutale, saada vähän potkua. Tää voi jättää pois, jos ei halua siihen minkäänlaista tulisuutta, mutta sopii kyllä erittäin hyvin tähän, että iso suositus sille. Sitten oreganoa, tätä saa kans olla reilusti, se saa ihan maistua siinä. Oregano on semmonen, että jos tätä hirveästi keittelee, niin se maku lähtee melkein kokonaan pois, niin tätä ei tässä kohtaa enää sit hirveästi keitellä, kun lisätään mausteet. Pieni pyöräytys, annetaan sen hautua sen aikaa, että saadaan toi lasagnepiste tehtyä valmiiksi. Sitten mulla on tätä samaa kermajuustoa, mikä oli tuossa superhalvassa videossakin, eli tää oli 4 € kilolta, todella halpaa. Näin halvalla ei välttämättä löydy, mutta 6 € on semmonen hyvin realistinen ainakin, jos ei nyt tätä samaa satu löytämään. Rastataan tää. Tässä on nyt yhteen lasagnevuokaan, täytyy rastaa sitten vielä lisää, kun tekee ton toiseen. Ja halvimpia mahdollisia lasagnelevyjä. Pastan laadulla on oikeasti aika paljon merkitystä, jos tekee yksinkertaisen pastan, missä ne maut on tosi semmosia hienoja. Mutta tämmönen voimakas kastike, niin ei sillä ihan hirveästi ole merkitystä. Ja tää on nyt saanut hautua tarpeeksi, ehkä semmonen 10-15 minuuttia. Tää voi antaa vielä tän kermankin hautua, silleen, että siinä ei ole liikaa nestettä. Tommonen koostumus suunnilleen on hyvä.
pikkusen lisää happoa tai kaipas, niin mä laitan vielä vähäsen. Tää on aika rasvainen ja tuhti, niin sopiva happo ja makeus on semmonen, mitä tää tarvii. Et käyttäkää makuaistianne ja säätäkää se kondikseen. Sitten ei muuta kuin kasailemaan, laitetaan pohjalle ihan pikkuinen määrä kastiketta, että se lähtee sieltä kivemmin irti. Jotkut laittaa suoraan sen pastan tonne pohjalle, mutta se on vähän huono mun mielestä, koska sit se jää helposti siihen pohjaan vähän kiinni. Sitten levyt ja taas kastiketta päälle ja tähän väliin tulee sitten myöskin juustoraaste. Juusto on kanssa aika kallista, niin tässä pystyy säätämään hiukan sitä hintaa. Mitä enemmän laittaa juustoa, niin sen kalliimmaksi se tulee, mutta kyllä sitä nyt kansi laittaa silleen, että se maistuu siinä kunnolla, että kyllä se on sen arvosta, että laittaa sitä juustoa reilusti. Mut joo, tää vaan tehdään sitten niin monta kertaa, kunnes sulla on lasagne valmis. Ei tarvitse kikkailla sen vaalean kastikkeisen kanssa nyt sitten. Oikein hyvä, 200-asteinen uuni suunnilleen ja se on valmis sitten, kun se näyttää siltä, että se on valmis. No niin, se näyttää siltä, että se on valmis. Mä otin siitä lämmöt pois ja sitten jälkilämmöllä antaa sen vielä puoli tuntia vetäytyä. Tätä ei kansi lähteä leikkaamaan kuumana, se on yleinen virhe, sitten se lässähtää. Antaa sen jäähtyä pikkusen ennen kuin lähtee sitä leikkelemään. Ja tää me leikataan nyt sitten 6 osaa. Mä tosiaan kasasin nyt vaan tän yhden kerrallaan. Mä kasaan ton toisen sitten vähän myöhemmin. Sitä nyt ei tähän videoon tarvitse laittaa sitä toisen kasausta, niin tästä tulee sitten 12 annosta tästä määrästä, mitä mä nyt tein. Mutta eipä siinä mitään, sit vaan laitetaan esille ja päästään maistelemaan ja arvioimaan annos. Ja voi herran pieksut, tää on hyvä. Tää on niinku aivan täydellinen lasagne. Tää on tehty halvalla, tää on tehty helpolla. Voin kertoa, että jos teet tän, niin tää on todennäköisesti sun elämän paras lasagne. Toi pitkään haudutettu kasleri toimii aivan äärimmäisen hyvin. Mä voin sanoa kyllä että käsi sydämellä, että mä olin pikkusen skeptinen, että miten se toimii tämmöisessä tomaattisessa kastikkeessa, mutta se toimi aivan täydellisesti, kun se oli oikein pitkään hautunut. Se antaa semmoisen kermaisen, voisen ja vähän makean vivahteen tähän kastikkeeseen verrattuna naudanjauhelihaa. Ei niin kuin missään nimessä huonompi versio. Jos söisin sokkona tätä, niin mä en välttämättä edes tajuaisi, että tässä ei ole käytetty naudanjauhelihaa. Mä varmaan ihmettelisin vaan, että mikä tää jännä mauste on, mitä tässä on käytetty, että onpas hyvä. Et en kyllä välttämättä, se olisi ollut ihan mielenkiintoista sokkona maistattaa tää jollekin, että huomaako se mitään eroa. Yksi, minkä mä tästä unohdin ihan täysin, mun piti laittaa tähän valkosipulia, mutta unohdin sen ihan täysin laittaa. Se meni itse asiassa ihan hyvin, koska siitä tästä tuli vielä halvempi. Valkosipuli on vähän kalliimpaa kuin nämä muut raaka-aineet, se on jopa kalliimpaa kuin liha. Sitä ei toki olisi tullut niin paljon, että sillä olisi ollut väliä, mutta sen mä kyllä ihan puhtaasti unohdin, mutta ei kyllä haittaa yhtään. Se olisi kyllä varmaan antanut kivan pienen semmoisen valkosipulisuuden. Se nyt unohtuu, mutta onnettomuudessa saatiin vähän halvempi annos ja tää on niinku ihan täydellinen. Olisiko tästä saanut vielä paremman, jos olisi rajaton budjetti ollut, niin olisi tästä ehkä saanut vähän paremman, mutta ei kyllä ihan hirveästi, että tää halpa versio vaan toimii aivan sairaan hyvin. Mä en voi liikaa alleviivata, kuinka hyvä tää on. Tehkää tää ehdottomasti ja tarjolkaa kavereillenne ja saatte kuulla kehuja sen jälkeen, miten loistavia kokkeja te olette. Ja tähän hintaluokkaan varsinkin, että mä annan tälle, tää on ultimaattinen. Tällä hinnalla mä en pystyisi tekemään parempaa, enkä mä usko, että kukaan muukaan pystyisi tekemään parempaa. Tää on ultimaattinen halpa ruoka, mikä on aivan sairaan hyvää. Mä annan tälle, mikäköhän on maksimi tähtimäärä, ääretön määrä tähtiä. Tää on täydellinen tähän hintaluokkaan. Et jumansukkeli, jos jotain reseptiä tältä kanavalta kokeilette, niin tää on se, mitä kantsii kokeilla. Tää oli niin hyvä, että meinasin unohtaa sanoa vielä hinnan. Eli annoksen hinnaksi tuli 1,42 €, mikä on siis aivan naurettava halpaa. Vähän kalliimpi kuin toi halvempi annos, mutta silti todella halpaa. Kaloreita annoksessa 725 kaloria, eli todella hyvät kalorit myöskin. Proteiinia 39 grammaa, hiilaria 55 grammaa, rasvaa 35 grammaa. Ei huono. No niin, se oli semmoista tällä kertaa. Aivan loistava ruoka saatiin aikaiseksi, että tulen tätä kyllä jatkossakin tekemään. Ainoa mikä tässä nyt on tietysti on toi pitkä hauduttelu ja se todennäköisesti on ihan tarpeellista tässä reseptissä, että se saa kunnolla hautua. Jos rahallista hommaa miettii, niin se on niin miedolla lämmöllä se hautuminen tässä, että se on vähän sama kuin olisi melkein kahvinkeitin päällä. Et ei se nyt energiaa ihan älyttömästi syö. Voisin laskea senkin energiahinnankin siihen, mutta
se on pieni summa. Sen mä tiedän, että se on pieni summa, en jaksa nyt sitä tarkkaan laskea. Jos tähän linjaan lähdetään, että mun pitää laskea energiakulutukset, niin sitten kohta te haluatte, että mä lasken bensakulutuksetkin ja ajallinen satsaus, vuokra kautta asuntolainat. Se on ihan loputon sua. En mä tommosia pikkujuttuja nyt jaksa tähän laskeskella. Ei tämä nyt kumminkaan niin vakavaa ole. Nyt ei olla tekemässä mitään bisneslaskelmia ravintolan perustamiseen, että tämä on kumminkin kotiruuan valmistamista tämä aihe tässä näin. Ja viskipippurikastiketta löytyy nyt yli 50 eri kaupasta. Mä voin laittaa tuohon linkin, mistä kaupoista sitä löytyy. Ja sitten voi tietysti netistä tilata, jos omalta listalta ei löydy sitä sun lähikauppaa, niin voi myöskin netistä tilata. Ja tietysti asiakastoiveenahan sitä saa sitten myöskin mahdollisesti sinne lähikauppaan. Joo, tää oli sen verran hyvä resepti, että toivottavasti te laitatte peukkua tälle, että mahdollisimman moni tää löytää. Jakakaa kavereille, varsinkin niille perseaukisille, mille tää tulee tarpeeseen. Ei siis, tää on niin hyvä, että menee kyllä oikein hyvin myöskin tämmöisille herkkusuille tämä resepti, vaikka budjetti ei olisikaan mikään ongelma, niin kannattaa kyllä silti tehdä. Taas mä rupesin jauhamaan. Oi vitsi, tulee sitä puheripulia nyt koko ajan, vaan suusta koko ajan lisää ja lisää. Lopetetaan se. Ei puhuta enempää. Nyt saa luvan riittää tämä höpöttäminen. Mä laitan tästä kuule kameran kiinni ja käyn kaupassa ostamassa raaka-aineet. Lähdetään tekemään seuraavaksi varmaankin sitä talon lonkeroa, mitä on myöskin paljon pyydetty. Katsotaan, mitä siitä tulee. En tiedä, miten lonkeroa tehdään kotioloissa, mutta mä teen sen nyt niin kuin miten minä pystyn omilla taidoillani. Se video ei tule kylläkään muutamaan viikkoon tietysti, kun se käyminen kestää ja näin edespäin, mutta laitetaan se tulille, hei. Katsotaan, millaista lonkeroa mä saan aikaiseksi. Mä heitin sen kyllä ihan vitsinä, että talon lonkero, mä ajattelin, että olisi tehnyt jonkun alkoholijuomaa. Se lonkero nyt oli ihan vaan heitto, mutta te olette sitä peukuttanut, niin tehdään lonkero. Ei kai siinä. Nyt mä rupesin taas jaarittelemaan. Hei, nyt lopetetaan tää jaarittelu ja mä päästän teidät valmistamaan herkullista lasagnea. Ei muuta kuin ihanaa viikonloppua, tai minä päivänä tai nyt katotkin. Jos nyt on tiistai, niin ihanaa tiistaita. Niin, saatana. Joo, moi moi, hei hei.